9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kamera päällä. Eli johto on minuutin jälkeen The Speed. Kakkosena Osmo, kolmantena Mikko U, neljännes Kim Giri, viides Kimchi, kuudes Niklas, seitsemäs Ilko, kahdeksas Harri. The Speedillä on nyt 4 sekunnin johto. Siitä ajaa oranssia Hondaa. Hänelle tilaa siis. Mikko U nyt tällä hetkellä kakkossijalla 6 sekuntia Stiviä perässä. Kova taistelu kakkossijasta Mikko U ja Osmon välillä. Molemmat rässäävät siinä. Mikko U ajaa sinivalkoista Hondaa ja Osmolla valko-vihreä Ferrari. Ja Osmo ajaa todella Jessen väreissä kanssa. Johtoauto The Speed. Oranssi Honda HSV. Ja on repinyt siinä 4 sekunnin kaulan Osmoon. Kolmantena Mikko, 5,5 sekuntia Osmoa perässä. Neljäntenä Kimchi, 4,3 sekuntia Mikko perässä. Ja Ilpo 4 sekuntia Kimchikia perässä. Kimvili sekunnin Ilpoa perässä. Niklas on sitten jäänyt jo kierroksen melkein Kimvilistä. Ja Harri joutui keskeyttämään ilmeisesti. Ja Mikko U kolmannella siellä on nyt jäänyt kierroksen jo Osmosta. Kumpi siinä on ekana? Punainen Honda on johtoauto. Ja Mikko Uulla ja Kimchikillä on sekunti väliä. Oranssikorinen Honda. Täällä on itsekin niin jännittäminen. Ja kolmannesta sieltä käydään todella kovaa kamppailua.
5 minuutin kohdalla The Steve johdossa. Ja on siinä repinyt melkein kierroksen kaulaa. Osmo, joka on siellä 2 ja Osmo on sitten kierros Mikkoon. 8 sekuntia ihan kierrosta. Korjaan on siinä kierrosväliä Mikolla ja Osmolla. Kimchik on 1,1 sekuntia Mikko Uuta perässä. Eli siinä on 3. sijasta niin kova kamppailu, mutta Steve ajaa omilla kierroksillaan. Eli oranssi Honda on johtoauto. Ja 2. valkovihreä Ferrari. 3. kierroksen valkovihreästä Ferrarista jäänyt on Mikko sinivalkoisella Hondalla ja 2 sekuntia perässä Kimchik. Eli Mikon ja Kimchikin väli 2 sekuntia samalla kierroksella. Kimveli 4 sekuntia Kimchikin perässä. Ilpo 1,1 sekuntia Kimvelin perässä. Niklas jäänyt sitten 3 kierrosta Ilposta. Ja johtoauto oranssi Honda. Ja toinen auto. Ja 30 sekuntia jäljellä. 30 sekuntia jäljellä. Ja tiukoin kamppailu on tällä hetkellä 5. sijasta. Nyt ei sekään enää ole kovin tiukkaa. Eli kaikki ovat aika pitkälti omilla luvuillaan. Kimchik 3. nyt ja Osmo maalissa, Ilpo maalissa, Steve maalissa, Niklas maalissa, Kimvili maalissa, Mikko U maalissa, Kimchik maalissa. Täällä te katsotte.